tämä kohta näytti tältä. Ja nyt me kerrotaan, miltä Veke näytti 30 vuotta sitten. No tätä kuvaa kun kattelee, niin yhtään pyöreätä ruokapöytää en näe kyllä tässä, mitä on nykyään aika paljon erilaisia. Valaistus on ainakin aivan erilainen. Ja täytyy sanoa, että on kyllä muuttunut aika paljon mallit modernimmiksi. Oho, onpas silloin ollut täyttä. Täällä on ihan tosi paljon erilaisia malleja ja täytyy sanoa, että on meidän valaisiosasto kyllä tosi paljon siistimpi nykyään kuin mitä on ollut 30 vuotta sitten. Mutta hienosti siis täytyy sanoa, että taitavasti on osanneet mahduttaa tähän näin paljon valaisimia. Vau. Nahka on pysynyt ainakin. Se on hyvä valinta kyllä, kestää. Mutta täytyy sanoa, että on tullut kyllä modernimpaa muotoilua. Selkänojatkin on vähän laskenut osassa. Täällä on aika korkeata selkänojaa. Herra jestas, mikä tossa on tuossa kuvassa toi nojatuoli? Siis tsiikatkaa. Eihän tollaista kuosia ole enää nykypäivänä. No, 30 vuotta sitten se oli aika hauskaa. Katso kyllä. Rahit on kyllä ehkä sanotaan tyylikkäämpiä kuin silloin. Paljon on mennyt eteenpäin. Mut hei, mun mummulas oli tollanen. Aika makee. Tulee ihan lapsuus mieleen. Mutta ootko valmis näkemään tuotekuvan 30 vuotta sitten? Anna pala. Tuotekuva, ai että. Onpas siinä tapahtunut isoa muutosta. Tosta puuttuu paljon kaikkea, koska nykyään meidän tuotekuvissa on siis sisustuksellisuutta tosi paljon. Valaisimet, kasveja, ylipäätään on kyllä täytyy sanoa, että kameroissakin on tapahtunut tosi paljon kehitystä, kun katsoo tuota kuvaa. On aika huikeeta nähdä, kuinka paljon Veken myymälät on muuttuneet 30 vuodessa. Silloin sohvat, pöydät ja valaisimet näytti ihan erilaisilta. Ja tänään ne on ihan omaa luokkaansa. Mut kuitenkin yksi asia on pysynyt samana. Veke on ollut täällä aina tekemässä kodista kodin. Nyt vaan 30 vuoden tarinoiden kanssa.